Yes, elikkä me ollaan nyt täällä Narinkkatorilla ja homman nimi on se, että meillä on tällainen pieni adventtikalenterin myyntihaaste. Eli katsotaan, että kumpi meistä myy 20 minuutissa enemmän kalentereilla. Onko se Amos valmis? Joo, voit tässä. Alright, tehdään tää. Ja aika alkaa nyt. Morjesta. Saitteko tukea partiotoimintaa? Haluut sä ostaa partiolla tää adventtikalenteri? Morjesta. Saitteko tukea partiotoimintaa? Tässä on hyvä jaunan odotusta. Kiitos. Moro! Pistätkö ostaa partilaista adventtikalenteri? Ehkä joo. Olkaa hyvä. Hyvää joulua. Kiitos. No, nyt siinä kalenteri teille. Kiitos sinulle. Hyvää joulua. Mukavaa joulua odotusta. Uutta matoa koukkuu vaan. Haluatko ostaa partilaista adventtikalenteri? Hyvää joulua odotusta ja kiitos tuosta. Moikka! Saitteko tukea partiotoimintaa? Moikka! Olisiko hetki alkaa puhua partiosta? Joo, pystyy maksamaan mobiilepeli myös. Ei muuta kuin mukavaa jouluodotusta. Kiitos. Hyvää jouluodotusta ja kiitos tuosta. Yes. Moikka! Löytyykö adventtikalenteri kotoa jo? No, paljon sä oot myyty? 10. Mä sain 2. Mulla on hirveä läjä näitä vieläkin. Joo. No, mä oon sit pissiin kaakaat pelkaa. Oli hyvä skapa. Joo.